Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla ei ajeta. Ajetaan, mutta ollaan myöskin myymässä välillä. Kyllä. Ajetaan Super 3, Kiviranta, Määttälä, Kaukonen ja sitten ajetaan MLV-kutsukilpailu. Tervetuloa video mukaan. Lasse, mihinkä me ollaan menossa? Hyvinkäällä. Mitä me ollaan tekemässä? Maailmahan luisua. Tai ei me mennä, Ville aja. Ajat vaan Volvolla. Niin joo. Justiin kirjasin täällä Volvon piirturia, että voitais tehdä kunnolla miinaa yksinkertaisesti taukoja. Mutta hei, me pystytään tääkin ihan laillisesti. 2 minuuttia, niin on tauko täynnä. Kova. Joudutaan vähän odottaa. Käytin äsken syömässä, maha täynnä. Joo. Rytmiryhmässä mukana. Hello. Toni. Koivisto. Hello. Lasse. Vielä minuutti. Pian mennään. Ajoitko sä niin sanotusti varmaan? No vittu, mä koko ajan katon riihimäällä vielä, että joo, että nyt tästä se tulon seuraavaksi ja kyllä. Ja Juha Karpesin juttelemaan linja-autosta. Joo. Niin kun ero bussi- ja kuorma-auton eroista. Joo. Ja matkailuauton eroista. No mulle kato ihan sellainen asia, että mä pääsin nyt päästä vaan suuvahdus kato kertomaan asiaa. Vittu niin meni ramppi ohi saatana, ei auta kun pistää pari kilometriä eteenpäin ja käydä kääntymässä tuossa Hyvinkäällä. Mennyt huonosti, mutta ei mennyt myöskään. No mutta mä ajattelin Janne, kun mä Hyvinkään. Ei voi kumminkin, kun sä nukut vielä, että sä heräät heti, kun päästään perille. En mä oon kyllä nukkunut silmäystäkään. Niin, että sä oot vaan lormaillut sieltä. Oo. Niin kuin me kaikki muutkin. Mä täällä töitäkin olis varmaan ollut niin saatanasti. All right. Jaha, Hyvinkään. Maailmanlopun vehkeet Drift Challenge 2024. Ollaan käyty täällä viime vuonna ajas SM, sama järjestäjä, ja sitten käytiin ajas Porvoossa pari kertaa seiniä pitkin siellä Speedhookedilla. Kyllä. Nyt tultiin taas Hyvinkään vauhtipuistoon. Ylipäätään hienoja tapahtumia aina ollut. Aina hienoja. Sen takia ei epäilty yhtään, että lähdetäänkö tänne, koska aina on pojilla hyvät sembalat, kaikki toimii. Ja kyllä. Kaikki on viimeisen päälle. Nyt kokeillaan ekaa kertaa tätä lattiaa tällaisella hiekkaparkkiksella. Mm. Et kuinka se toimii. Hyvin se ainakin taittu siihen. Niin aika hyvin se istuu antaa siihen. Antaa periksi ja sillä ei lähde napsu irti. Joo. Lahteen meidän pitää ottaa jotain vähän harjaa ja pesuainetta. Joo. Koska mä epäilen, että ne ottaa sieltä, niin me joudutaan siinä Lahden SM-messukeskuksen parkkipaikalla varmaan pikkusen harjaamaan ne puhtaaksi. Meillä tulee isoja yhteistyökumppaneita sinne. Niin kyllä, pitää olla siistit. Pitää olla siistin, mutta ei se mitään, tää menee ihan hyvin tässä. Siitä lähtee nousi. Ja tosi hyvin se ajoakin tällä hetkellä. Käsi pystyy, kuinka moni aikaisemmin on ollut meidän järkkäämässä tämmöisessä paraatihommassa. Ensikertalaisia. Jotenkin ei mennyt kuskin. Joo, no niin. No osalle homma siis tuttu. Uusille niin heti ensimmäisenä painotus, että mitään hölmöä ei tehdä. Ei huudateta, ei suditeta, ei mitään. Ja tää on ainoa todella vakava asia tänä viikonloppuna, koska toi homma loppuu aina heti, kun joku tekee yhtään mitään. Jos se jalka lipsahti siinä kytkimeltä siis risteyksessä, niin sit pitää kysyä, että osaatteko te ajaa. Eli kaikessa rauhassa siirrytään paikalle, vedetään sinne autot nättiin riveihin, me ohjeistetaan teidät, kun te tuutte sinne, että mihin ajatte. Käytännön systeemi on se, että mennään torille sisään, letka tulee näin sisään, niin sitten jakaudutaan kahteen riviin tällä ja pakitetaan sinne ruutuihin. Siihen jää semmoinen kuja keskellä. Siellä on semmoinen toriterassi, joku ehkä tietää, niin se jää siihen taake ja sitten siitä otetaan niin kuin 2 riviä tällä. Ei tule ahdasta, niin ihan semmoinen järkevä, niin kuin 1,5 auton väli seuraava auto. Siis se ajattaja näyttää, että pakita tohon, niin suomalainen syndrooma iskee yleensä, että sit ajetaan ihan kaverin kylkeen kiinni, kun muuallekin ehkä mahtuisi. Niin siihen saa ajattaa hyvä väli. Niin. Tälläkin kertaa sääntönä on se, että jos joku perseilee, niin huomenna ei aja. Joo, just näin. Ja niin viimeksi muuten oli haalarit päällä, kun lähdettiin. No ei enää kerkeä, onneksi. Joo, onneksi. Mä muuten sun tavallaan. No mutta tänne. Kyllä joo. Mä muistelin sua tossa matkalla, että
Onneksi sä oot unohtanut, se oli kyllä helppo homma. Mä mietin, miksi mulla oli niin helvetin hiki siellä torilla. Se oli se haalari. Ei, mutta se näyttää hyvältä. No näyttää, joo. No niin, mennään Hyvinkään torille. Siellä oli viime vuonnakin todella paljon porukkaa, niin odotettavissa, että siellä on näin kauniina kesäisenä päivänä myöskin paljon. On tultu meitä katsomaan. Oh, mennään katselemaan. Heitä. Mikäs nappi noistoi se ilmastoinnin? Nemmikki kävi kertoa, että sillä olisi Ladimasters aikana aikoina ilmastointi, mutta oli myös ottanut pois, koska tarvii tehoa, niin meilläkään ei sitä ole. Meillä on tuolla flekti, mutta sehän tulee suoraan tuosta sisäkennolta, joo. Eli pelkkää kuumaa. Kyllä. Jotenka lämpöä tulee olemaan. Tulee. Samsonaksessa hyvin laitteet sisään. Mene. Tässäkin ajossa. Kyllä. Ja pysähdyttiin punaisiin. Joo, käytäis niinku liikennesäätöön mukaan. Todellakin mennään ihan täysin. Kyllä. Se nyt voi olla, että yöt ei ole nyt päällä. No ehkä ei, mutta... Mut sanotaan, että täältä ei hirveen pitkälle tässä vauhdissa lähde. Ei. Ja jos joku tulee kylkeen, niin mä luulen, että sille käy pahemmin. Mutta sen verran häkkiä ympäri. Kyllä täällä pysyy. Kaljapaikkoja viime vuonna ja joo, me käytiin Bursaladissa syömässä, kiitokset vaan, oli hyvät hampurilaiset, niin niilläkin tulee joku tuohon Hyvinkään torille, että pitää tulla varmaan ihan niinku vapaa-ajallakin käymään. Joo. Täällä päin. Siitä me saatiin paikka. Joo, löydettiin torille vaan. Vanha legendaarinen Kolehmaisen Harri on tullut juontamaan pitkästä aikaa. Kyllä. Harri on ollut noissa talvisimmissa lajeissa snowcrossissa nyt. Joo. Ei ollut vähän aikaa, mutta oli viimeksi juontais MLV. Joo. Niin kuin vaihettiin Porvossa. Joo. Täällä on meidän kiska. Me tuotiin kiskakin tänne, kun ajateltiin, että jos ei tuu jengi tonne, niin sit se on ainakin täällä esillä, niin sit se toimii täälläkin. Just huomaisin, että mullahan on vielä Lärvisen lakki päässä. No. Ei se haittaa. Ja mä luulen, että tää paita riittää. Lärviselle terveys, lähetä mulle se pinkki huoli pois, Läts. Joo. Ne on makeita. Ja valoa kohti paita. Ihan. No, tulit torille kattoon. Tultiin kattomaan, tässä on ollut kiva höpötellä. No. Yllättävän vähän, en mitään edes jutellaan kun niin paljon keskenään, että tästä ei muuttuu. Täältä niin kuin yleisö ei tule paljon juttelemaan. Ei. Viime vuonna oli vähän eri. Ja muutenkin on musta vähemmän väkiä kuin viime vuonna. Omia keli on, se on kyllä ihan täydellinen. Katson tosi tummaa sinistä pilveä, mutta... En mä vedä, mä oon juomaan. Kyllä. Ei tule vettä. No, nää on kiva, kun tällaisia järjestetään. Oh. Totta kai, se on ihan ehdoton homma. Tällaisia pitää olla.
se. Tullaan sinne, mihin ihmiset on. Niin, nimenomaan. Jos tästä niin kuin 20%kin näistä tulee, jotka ei ollut tullut, niin tullaan huomenna katsomaan, niin sehän on onnistunut tapahtuma silloin. Kyllä. No niin, torilla pyöräädetty. Mikseri oli viety. Joo, mikseri oli vauhti ajoin. Ei kun tuolla tangomarkkinoilla, niin ei voitu haastatella ollenkaan. Niin, haastatellaan sitten huomenna Neta ja Harrin kanssa. Kyllä. Mutta ei mitään, täällä oli hyvin porukkaa, nyt lähdetään takas varikolle ja iltapala hommi. Aika suorana tuli. Nyt on torit toreiltu. Siellä oli ihan hyvin porukkaa. Autokaan ei lämmennyt liikaa. Ei. Vähän kuljettajat lämpeni pelkästään. Kyllä. Oli aika lämmin reissu. Aletaan tekemään ruokaa, kun tuolta tulee porukkaa. Kyllä. Katsotaan huomenna. Katsomme aamulla. Lassi, sulla jäi kupla tohon. Hei, älä tuu arvostelemaan se niinku puolivalmis. Ai sä oot vielä tekemättä sitä. Vaikka bussi takapuskuri takas. Saatiin vähän lyhennettyä, niin mahtuu vetokoukku noihin. No niin. Ai ei. Ai kun kiviltää. Ai ai. Niman. Askarrelta. Jaha. Vapaata ajoa. Mennään kokeilemaan. Mennään. Joo, ei siellä mitään klippejä taida olla eikä mitään, niin, vaan niin, ihan vapaata höntsää. Niin mennään vähän testaamaan. Et vaan kaikki toimii ja hoidetaan hiomeksin kyydin. Kyllä. Lasse puuhaa. Jotakin pitää saada tehdä, niin huohotin säiliö. Korvani meni poikki, mutta ei tämän takia ruveta tikkiä repimään. Joo, ei. Ei, tää on nippusiirre korjaus. Okei. Okay. Vai väliaikainen? Vain tämän kesä. Kyllä. No. No. Potteri aku. No. Sä tulit taas mestolle. No, tähän oli mukava tulla, kun oli niin lyhyt matkan. Kyllä. Täällä ollaan. Millä fiiliksiä sä lähdit tähän? Hyvällä. Viikolla. Täytyy vähän katsella autoa, että kun mä en ole ollut testeissä mukana, niin mitä se tekee ja miten tekee. Niin. Joo, nyt kun on tullut veitsi vakaan. Niin. Kyllä. Niin, mutta hyvällä fiiliksellä sen mitä Ville kanssa on puhunut, niin kulma tuntuu ihan hyvältä. Joo. Sillä mennään. Pidä toi flow. Smooth flow. Smooth operate. Yeah. Anne, esittele meidän fanitavarat. Kato siitä vitriinistä. Tää on aika hankalaa, kun mä en ite näe sitä.
On kaikenlaista. Kyllä, pikkuhiljaa. Kyllä. Mistä näitä saa? Verkkokaupasta. Ja mikä se on? Kaukonen 66.fi. Hyvä. Ja tapahtumista. Ja tapahtumista ennen kaikkea. Juha voi laittaa tähän listan, mihin kaikkialla me tullaan olemaan vielä loppukesän aikaa. Oi. Taidon leikata pois. Sitten lähdetään ajaa. Joo, otetaan kuljetusliike Suikanmies. Jakke kyyti. Jakke on pyörinyt enemmän tuolla kiihdytyspiireissä. Kyllä. Nyt mennään vähän muutenkin kuin suoraan. Joo, nyt mennään vähän niin kuin vinottaa. Kyllä, kyllä. Mennään Super 3, S13, 14, 15, Kiviratta, Kaukanen, Määttälä. Saat keskellä. S-body. Tällä hetkellä fännille. Hyvällä fiiliksellä. Kyllä. Mennään kovaa. Mennään. Jätkät kävi vetämässä. Oli kaikenlaista, mutta mukavaa oli. Oli hauska. Oli. Päästiin ajaa lähekkäin. Kyllä. Mä kattelin Nikokin, siellä tuli jossain. Kyllä. Vaikka ei se ole tänään ajanut yhtä. Mä sanoin, että seuraa mua ja Jania vaan. Niin. Mä seuraan Jania ja Niko seuraa mua. Näin tehtiin. Helppoa. Mä jo säikähin vedon jälkeen, että Ville ei näkynyt peilissä, mutta Niko näkyy siellä. Edetään uudestaan, hei. Edetään uudestaan. Pidetään kolme, tulkaa viitosta. Tänään on jo voitettu Jani ja Niko. Ja sen jälkeen oli hieno kyllä vetää. Itse drift. Viime osu paljon paremmin. Joo, mullakin vissi liidi osu edes finne päin. Joo, joo. Meidän oli kiva tulla siinä perässä. Pisteellä voitti. Kyllä. Lasse. No. Tätä puhaat. Tarkistelet. Onko ollut löysiä liitoksia? Ei. Savun helvettä ja tarkistamme liitokset. Thank you.
Hurraa! Aika hyvä näköisesti löytyy jotenkin uudenlainen. Ja vajaa se tuo kakkos. Millainen jää niin ja näin vähän vajaaksi, mutta aika lähellä sitä ollaan. Ei se vitonenkaan sieltä sitten tule löytymään. No. Alright. Sä oot treenailu 2 tuntia. Hikoilu. Niin on tässä koko aamu jo ajettu. Oh. On lämmintä. Oh. Ja siihen päälle pieni flunssa tai korona, niin kyllä sitä hikee pukkaa. Kyllä. Mutta painetaan menemään, eikä tässä mitään. Onneksi nykyään ei tarvi koronaa testata eikä mennä karanteeniin. Niin ei niin haittaa. Akunkaakaan me ei useasti suudella, ne ei ole niin väliä. Tosi harvoin. Tosi harvoin. Ei ihan hyvin. Ykkös-kakkosalueella se on vaan, aina kun se on vähän liukkaampi se pyörä, niin se menee hyvin. Me laitetaan pikkusen lisää painetta. Joo. Kyyti on kuitenkin ihan tarpeeksi koko ajan. Ei tässä hätää. Mennään jakelemaan vähän nimmareita lapsille ja lapsen mielisille. Kyllä. Hei. Hei Potter. Moi. Sä oot vähän lähellä. Vähän likellä. Olis jotain. Kuis ne nyt meni ne reenit ihan sun näkökulmasta? No siis kyllä nyt loppujen lopuksi ihan jees meni. Että. Joo. Kyllä se sieltä löytyy, mutta tosiaan sille liukkaamalla pyörällä. Mä uskon, että se osuu ihan hyvin, kun laitetaan vähän lisää painetta. Noni. Menee perille asti. Mene. Mm. Mennään. Se kannattaa välillä noin viileä. Painoit semmosen veron siihen siis. Otetaanko me, kuuluukaa toi nömmikki tuolta? En mä tiedä kuuluuko. Joo, 98. Viivalta lähtien ei ollut yhtään luottavainen fiilis. Sanoinkin Akulle, että alkaa voimat loppua tähän päivään jo tässä vaiheessa. Ei se mitään. Mulla on tos nesteyttäjää ja mulla on nyt buranat ja panadolit ja nyt vaan taistellaan loppupäivä. Mutta oli hyvä veto. Oli. Se osui hyvin. Se osui niinku, tiesi heti itsekin viivan jälkeen, että yli 90 reilusti tulen. Joo. Tästä on hyvä lähteä. Kuvaile vähän kohta, kun tulee paljon ihmisiä. Kohta tulee paljon. Mitä sä tulit kyselemään? No, millainen veto oli? Ilmeisen hyvä. Kyllä. Mitä olet itse mieltä? Olisimme sitä ehkä vähän vielä korjannut. Olihan siinä 2 pistettä varaakin. No oli. Mutta sillä mentiin kärkeen. No ei me kärkeen mennä. Sellainen joku muukin oli 98 pistettä. Ajoilupisteisiin. Niin, mä en tiedä miten ne... Se. Niin. Katsotaan, hyppää tää kappaleen. Mennään sitten nopeasti. Tanterissa. Meissi pitää hongeilla, että siellä voi tulla pieni hidastuja. Mennään aina, että joku roikkuu oikein käsijärjellä.
kakkoselle asti niin, että se oikeasti pysähtyy, niin se on liivikin kakkoselle. Lähtökohtaisesti seissi pitää jättää pikkuisen tilaa kakkosella ja kolmosella puolen vaihtojen jälkeen, koska liit saattaa joutua vähän hidastamaan. Mennään painaa värisavut. Kuski esiin. Kyllä, kyllä. Sitten ollaankin eka pari heti. Joo. Ei ole näin käynyt pitkään aikaa. Se. Mutta vaihdetaan nopsaa renkaat. Onneksi täällä ei kielletä kummin polttamista kuski esittelyssä. SMS kiellettäisiin, jos on. Olisi eka pari. Onko näin? Joo, kyllä. On sanottu, että suoraan viivalla. Aha. Mutta Leinosen Juho tulee vastaan. Joo. Värikkäällä Nissanilla. Kyllä. Niin mä sanoin, että ei tarvi pitää hirveitä kiirettä sinne viivalle paistumaan. Joo. Mä ajetaan Juhonkaan. Me ollaan joskus ajettu Juhonkaan ennenkin. Vähän aikaa. No ollaan, jos, joo, siitä on kyllä vuosia. Juho sanoi, että kiva nähdä ja kiva ajaa. Kyllä. On hieno lähteä Juhonkaan ajaa. Leinos Juhosta jatkoa. Oli kyllä niin paska chase, ettei niinku paskemmalla chaseillä ei voi enää mennä jatkoa. Mutta toki Juho taisi ottaa yhden kokonaisen klipin. Joo, aika koko sisärataa meni kyllä. Niin, mutta... niin se on nyt vähän hämässä, en mä pysynyt perässä sitten enää. Joo. Ei se mitään, Koskela Olofsson pari siellä oli jotain hässäkkää, katsotaan kumpi tulee jatkoa ja otettiin pitollisen. Joo. One more timeks meni. Okei. Okay. Mutta kohta näette, että kuka tulee vastaan. No niin. Joko Ruotsin mies tai Suomen Kauhajoelta. Niin, Kauhajoelta vai Kurikka, kummas. Halli on ainakin Kurikasta. Kyllä. Kai asuu nykyään Kurikassa. Mennään katsomaan. Jep. Thank you.
Jaha. No niin, Olofssonin Jimin kanssa vedetti. Ei ihan riittänyt. Ykkösklippi ei mennyt niin syvälle kuin halusin, mutta muuten oli hyvät vedot ja Jimin takana oli hyvä veto. Mutta kaveri oli napsu parempi, ei siinä kyllä. Selittely oli kyllä todella hyvä. Ajo kyllä hienosti. Mutta tänään siellä 5. Meillä on vähän täällä ongelmaa, sä voit kysyä pojilta. Passe. Kaikkeen se on pakoputki antanut. Saatko se sinne kuvattu? Se on mennyt itki, siinä on reikä. Tuo ei vetohon vaikuttanut, koska se on hukkaportin jälkeen. Joo. Mutta niin. Eli ensi viikonloppuna tuo korjata. Kuulostaa kivalta. Ei se oo. Vähän hitsiä ja pari kertaa sitä ottaa käteen sieltä. Pikku homma. Joo. Autosta ei jäänyt kiinni tämäkään homma. Ei. Hyvin toimi. Hyvän näköisesti kolmonen, hyvän näköisesti nelonen ja on kyllä tasetta paria ja palkivaa nähneetiin. Ei, se on yks palkintoja jatakin Juho vielä. Ai niin, totta. Luista sun töistä, sun työtä ei oo vielä loppu. Ei. Meillä on palkintoja. Palkintoja on täynnä. Meillä on vielä superkolmosen palkintoja. Näin muuten olikin, joo. Niin. Kyllä herkkää. No kirjoita sää nimmareita. Ai jaa täällä nimmareita seuraavaksi. Tässä nähdään uusi kalat. Oroo! Jaha. Jimi kertoi, että mä ajoin hyvin. Noniin. Tai vaikka kertoksi, että hän ajoi hyvät siis. Hei, mennään palkintojako. Superkolmosesta saadaan palkinto. Sä oot täällä edustamassa. Mä tulin. On Jani. On Jani. On. Janihan oli. Mikä Jani oli? Nelonen. Niin joo. Mä ajattelen pakkaa. Niin. Mä käyn hakemaan. No niin, Super Kolmosesta tuli palkinto. Minä Määttälä ja Kivirannan Jani. Kyllä. Mukava viikonloppu, mukava tapahtuma MLV Drift Challenge. Varmasti tullaan ensi vuonna, jos kutsutaan ja järjestetään. Kiitos, kun seurasit video ja nyt mä lähden 5 päivän kesälomalle kohti Saimaata. Ja seuraavan kerran vedetään tosi toimissa. Chicago Drifti lauantai, sunnuntai, 2 viikon päästä. Juho laittaa tähän päivämäärät. Kyllä. Kiitos, kun seurasit video ja kiitos MLV-staffille. Hieno tapahtuma. Pidä kiva kesäloma. Minä pidän 5 päivää. Kyllä.